Säästän irti nyt, aion karata. Kuuletko, kun veden alla mä huudan ääneksen kaiken, kun näin Arvoisat Ressun päivän 2023 läsnäolijat, hyvät Ressut, tupa on täysin hienoa olla täällä. Niinpä haluan toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän tilaisuuteemme ja tänne monia useita ressusukupolvia ja ressuja ystävään tilaisuuteen ja tähän arvokkaaseen kunnostettuun juhlasalimme ja koulumme. Moni teistä on täällä uudelleen peruskorjatussa kiinteistössä mennyt ensi kertaa. Sen tuossa kuuli äsken. Helsingin suomalaisen reaalilyseon eli nykyisen Ressun ja IP-lukion elo on sujunut erinomaisesti. Koulu on tarjonnut sitten viime tilaisuuden jälkeen edelleen korkeatasoista opetusta, laajaa yleissivistystä ja hyviä valmiuksia jatko-opintoihin. Hyvänä osoituksena onnistuneesta työstä on, että Ressuun opiskelemaan hakeneiden opiskelijoiden lukumäärä on pysynyt edelleen erittäin korkeana molemmissa kouluissa. Samoin Ressujen sijoittuminen jatko-opintoihin tiede- ja taidekorkeakouluihin Suomessa ja ulkomailla ja myös muualla. Päivälukiossa tiedelukio- ja tiedeopetuspainotukseen liittyen on ollut erityisteemoja jaksoissa ja sitten olemme toteuttaneet ydintaitoja. Sama myös tuolla IB-lukion puolella, kuten itseohjautuvuus, tiimityötaidot, globaali kansalaisuus, viestintä, vuorovaikutustaidot ja luovuus ja kriittinen ajattelu. Sitten tänään olemme viettäneet täällä Kalevakadulla Ressun päivää nykyressujen, erilaisten pajojen, tapahtumien merkeissä. Tässä salissa 2 isoa hienoa konserttia eri ohjelmistoineen. Sitten tällaisia pajoja muun muassa pysyvä ilmastonmuutos, Spielen und Bastel auf Deutsch, filosofinen väittely, hanki aivot, kouluhistoriallinen kiertokävely, kemistiselfie ja kuiva jääpalat, taimipaja, shakki, nostalgiset synttärikekkerit, keksien koristelu, Ressut rauhan puolesta. Tänään itse asiassa meillä kävi ukrainalaisia vieraita eri lukioista ja siellä on kyllä ihan toisenlaiset haasteet kuin meillä tällä hetkellä täällä. Autamme Helsingin ja Ressun panoksena tai kautta myös heitä. Sitten erityisesti tänään olemme juhlineet 20 vuotta täyttänyttä Ressun IB-linjaa ja nykyisin voi sanoa IB-lukiota, omaa koulua, tosi vahvassa symbioosissa tämän Kalvankadun kanssa. IT-lukio muun muassa kirjoittaa ylioppilaskirjoitukset tässä ja salissa. Today we celebrated the 20th anniversary of the founding and birthday of Ressun IB School. The idea of founding an IB school came to me in 2001 March. I taught
it would be a good thing for the city of Helsinki to have its own international high school, and specifically an IB school. I contacted the IB organization and the Finnish Ministry of Education, and I got the recommendations for the establishment of Ressun IB school from University of Helsinki, Suomen ulkoministeriö, keskuskauppakamari. And I started with coordinator Tiina Nurmi the negotiations and work on establishing the school with the IB organization. The Helsinki city government approved the idea, and we decided the IB school authorized status from the IBO in February 2002. Ressun IB school initial intake was 25 students per year, 2002, 25. 1040, 1060, 1080, and finally last year, 3 years, 100 students per year. Today we are among the largest DB school in the world and the largest in Finland. We got our own IB school building in 2020, and the first preschool students started studying there 2020. Dear Ressun audience, the IB diploma program is an academically changeling and balanced program of education with demanding final examination that prepares students for success at university and in life beyond. It has been designed to address the intellectual, social, emotional and physical well-being of students. IBDP preparing students for success in higher education and to be active participants in a global society. The program has gained recognition and respect from the first learning universities. On this special day, I congratulate every student, teachers and staff member who has been a part of this journey. Let's celebrate and continue to strive for excellence in the years to come. And thank you all for your hard work, dedication and trust in us, and let's keep moving forward together. Ressun IB school has been a success. Students have excellent placements in postgraduate studies at science universities in Finland and also abroad, including the best universities in the world. Our students have excellence in many academic professions on all continents. And I wish happiness to everyone studying and working at Ressun IB School and Ressun, and also wish luck to our unique and beloved school. Nyt me katsotaan hiukan pätkää tuosta päivän tapahtumista. Kooste tuolta Ruoholahden kadun tilojen alaosasta. Meillähän siellä on yhdessä myös Ressun yläaste ja alaaste. Ressun yläaste toimii myös IB-kouluna, siellä on Primary and Middle Years Program ja myös sitten tämmöinen kansallinen yläaste ja alaaste. Sitten hyvät ressut, nyt jatketaan sitten erinomaisen hyvää perinnettä, eli vuoden Ressun valintaa. Valinnan on suorittanut Ressun ry, joka on meidän Ressun oma perinneyhdistys, ja vaalilukuisin tavoin Ressun perinteitä ja osataan ylläpitää sitten ja vahvistaa Ressun hyvää mainetta ESLOGin ohjelmaa. Yhdessä tekeminen on meidän keskeisimpiä asioita, joista Ressu tunnetaan ja osaamme nauttia toistemme jalostavasta seurasta ja yhdessä tekemisestä. Aikaisemmin vuoden Ressuja ovat olleet prima ballerina Niina Hyvärinen, tasavallan presidentin kansliapäällikkö Jaakko Kaleva, professori Risto Alapuro, toimitusjohtaja Hannu Ahjontalo, valtiotieteen tohtori Elea Alenius, erityispedagogprofessori Jarkko Hautamäki, oikeus- ja valtiotieteen tohtori Olavi Heinonen, sydänkirurgian professori Pentti Siltanen,
radiopersona, musiikkitoimittaja Pekka Kruunov, kirjailija, Finlandian palkittu Hannu Raittila, luontoilman toimittaja, luontoiminen Harri Dahlström, puolustusvoimien komentaja Jan Glenberg, vuorineuvos Jorma Eloranta, muusikko, säveltäjä Jukka Kuoppamäki, ravintoloitsija Sami Karan, oikeustieteen professori Karlo Tuori, pääkonsuli Johannes Koroma, teologian professori Heikki Räisänen, apulaiskaupunginjohtajalääkäri Laura Räty, toimittajat Riku Rantala ja Tuomas Milonov, korkeimman oikeuden entinen presidentti Timo Esko, neurologian professori Markku Kaste, tietokirjailija, pankkiiri Juuso Salokoski, tekniikan tohtori Ulla Tapaminen, rehtori Ari Huovinen, Veli-Pekka Lehtinen, ministeri Seppo Lindblom ja aivotutkija tohtori Katri Saarikivi viime vuonna. Ja ennen kuin Ressun ry:n arvoisa puheenjohtaja Stella Wien-Stecker tulee tänne kertomaan tämän vuoden valinnasta, niin ilo ja kunnia on kutsua tänne Helsingin kaupungin edustajana sitten lukio- ja ammatillisen koulutuksen ja vapaan sivistystyösjohtajan Harri Korhosen. Ole hyvä. Kiitoksia arvoisa rehtori, arvoisa johtokunnan puheenjohtaja, arvoisa Ressun ry:n puheenjohtaja, Ressun väki, hyvät juhlavieraat, koska olen selvästi viimeinen este ennen varsinaista asiaa Ressun julistamista, niin yritän puhua nopeasti ja lyhyesti. On suuri ilo saada tuoda teille Helsingin kaupungin ja erityisesti kasvatuksen ja koulutuksen toimialan tervehdys tähän Ressun päivän juhlaan. Täällä on koolla Ressun väkeä eri vuosilta ja vuosikymmeniltä. Koulu on oppimisen ja ihmisenä kasvamisen yhteisö. Se elää ajassa ja muuttuu koko ajan. Monesti ajatellaan, että koulua määrittävät tilat, ja on se tietysti jossain määrin tottakin. Oli suuri ilo, kun tämän talon peruskorjaus valmistui muutama vuosi sitten. Edelleen ihailen noita urkuja, jotka ovat nyt tuolla vähän piilossa, mutta täällä on paljon muitakin hienoja asioita. Ressu ei kuitenkaan siinä remontissa muuttunut toiseksi, koska koulu on aina paljon muutakin kuin kulloinenkin rakennus tai tila, joissa se toimii. Kouluyhteisö muodostuu ennen kaikkea ihmisistä, nykyisistä ja entisistä opiskelijoista ja opettajista, huoltajista, yhteistyötahoista. Yhteisössä on kyse paljolti itseymmärryksestä, siitä, keitä me ajattelemme olevamme ja mihin joukkoon haluamme kuulua. Pari vuotta sitten Helsingissä toteutettiin uusi graafinen ilme ja sen seurauksena kouluja ohjeistettiin käyttämään Helsingin kaupungin virallista logoa. Asiasta keskusteltiin perin pohjin. Kiitos rehtori Huoviselle arvokkaasta panoksesta keskusteluun. Toivottiin lukijoille oikeutta käyttää omia vakiintuneita logoja ja tunnuksia perusteluina näiden merkitys identiteetille, ja lukuisten keskusteluiden jälkeen Helsingissä hyväksyttiin toimintatapa, jossa kaupungin logon ohella esimerkiksi Ressun liehuu lippu, jossa on edelleen Ressun vanha logo. Tämä on tärkeää, sillä yhteisön rakentumisessa historia, yhteiset kokemukset, yhteiset symbolit ovat tärkeitä. Hyvät ystävät, vaikka opiskelijat viihtyvät yleensä koulussa vain muutamia vuosia, he ovat kuitenkin kaiken ydin. Heitä varten koulu on olemassa ja heidän oppimiseensa ja hyvinvointiinsa kaikki hyödytään. Kun koulusta jää hyvät muistot, sinne haluaa palata alumnina ja pitää yhteyttä opiskelutovereihin. Siitä tämä juhla on erinomainen esimerkki. On todella upeaa, kuinka Ressussa on muodostunut ylisukupolvisia opiskelijaketjuja. Isät ja äidit ovat Ressussa aikoinaan opiskelleet, ehkäpä tavanneetkin toisensa, ja sitten toisessa ja ehkäpä jo kolmannessakin polvessa tai enemmänkin on tultu taas Ressun opintielle. Hyvät juhlavieraat, Helsingin suomalainen reaalilyseo perustettiin poikakouluna senaatin päätöksellä 1891 ja
Koulu muutti näihin tiloihin silloiselle Vladimirin kadulle 1892. Tänä vuonna samalla juhlistamme myös Ressun IP:n 20-vuotista taivalta, kun juhlimme Ressun päivää. Congratulations and happy birthday, Ressu IP. Ressun lukion lehti Pärskeinä on ilmestynyt vuodesta 1897. Lehdet löytyvät netistä. Siellä on luettavissa kokonaisen vuosisadan kuvaus. Se on valtava kulttuuriaari. Uppouduin niihin, kun valmistelin tätä puheenvuoroa. Lehdet ovat täynnä tarinoita, ajankuvia, kertomuksia ja tietenkin lempeää irvistelyä rakkaille kilpailijoille esimerkiksi kalaruokareseptien muodossa. Tarinoista muodostuu kertomus siitä, mikä ressu on ja mitä on olla ressu. Historia on keskeinen väline itseymmärryksen luomisessa. Tarinat ovat ihmiskunnan ikiaikainen keino välittää tietoja, asenteita, arvoja, tunteita seuraavalle sukupolvelle. Kun kouluyhteisö on tietoinen juuristaan ja hyvällä tavalla ylpeä itsestään, se luo pohjan myös tulevalle menestykselle. Ressu ja Ressun IP ratsastavat menestyksen aallonharjalla. Ne muodostavat huippumaineenkaan oppilaitoksen, joka on haluttu ja arvostettu työ- ja opiskelupaikka. Arvoisa Ressun väki, toivotan teille kaikille oikein mukavaa ja riemullista Ressun päivää.
puheenjohtajan ominaisuudessa olla täällä tänään julkistamassa vuoden ressua 2023. Vuoden ressun valitsee entisten ja nykyisten ressujen keskuudesta Ressut ry, joka toimii koulumaailman ja sitä ympäröivän yhteiskunnan välisen vuorovaikutuksen lisääjänä. Tunnustus on myönnetty vuosittain vuodesta 1996 lähtien. Dear guests, my name is Stella Chin-Stecker and I have the great honor as the chair of the board of Ressut ry to be here today to announce the Ressu of the year 2023. The Ressu of the year is selected by Ressut ry, which aims to increase interaction between the school world and the surrounding society. The recognition has been awarded annually since 1996. Kerrotaan tässä kohtaa vielä vuoden ressun valintaperusteet. Vuoden ressun valitsee Ressut ryn hallitus vuosittain entisten ja nykyisten ressujen ja ressun henkilökuntaan kuuluvien ja kuuluneiden keskuudesta. Vuoden ressuksi valitaan henkilö, joka toiminnallaan on erityisen ansiokkaasti osoittanut ressun ja ressulaisuuden myönteisen merkityksen työelämässä tai muuten yhteiskunnassa menestymiselle tai vaalinut ressun perinteitä. Valinnassa huomioidaan monimuotoisuus, mukaan lukien toimiminen yhteiskunnan eri osa-alueilla. So let's go through the selection criteria for Ressu of the Year. The Ressu of the Year is chosen annually by Ressut ry's board from among former and current Ressus and Ressu staff. Ressu of the Year is a person who has particularly demonstrated the positive impact of Ressu and Ressuness for success in working life or otherwise in society, or who has nurtured Ressu's traditions. In the selection, diversity is taken into account, including working in different areas of society. Ressun IB-lukio viettää tänä vuonna 20-vuotisjuhlavuottaan ja valitsemamme henkilö onkin historian ensimmäinen IB-linjalta valmistunut vuoden ressu ja hän on myös ylioppilas vuosimallia 2006. Nykyisin hän on myös maisteri ja MBA maineikkaasta yhdysvaltalaisesta Harvardin yliopistosta, johon hän pääsi opiskelemaan ensimmäisenä Ressun lukion opiskelijana. Nykyään hän työskentelee naisten ja miesten välisen tasa-arvon ja julkisen vallan alojen tutkijana yliopiston Harvard Kennedy Schoolissa. Ressu IB World School is celebrating its 20th anniversary this year, and the person we have chosen is the first Ressu of the year who has graduated from the IB program and is a 2006 graduate. Since she also obtained a master's degree and an MBA from Harvard University. Nowadays, she works as a researcher in the field of gender equality and organizations at the Harvard Kennedy School. Elämäntyökseen hän on kertonut naisten ja miesten välisen tasa-arvon edistämisen työelämässä. Tutkimustyön ohella hänet tunnetaan valovoimaisena esiintyjänä, joka osoittaa hänen tutkimuksensa merkityksen myös käytännössä. Puhujana ja neuvonantajana hän on työskennellyt useiden kansainvälisten suuryritysten kanssa ja esiintynyt alan konferensseissa ympäri maailman. Hänen työtään ovat esitelleet monet johtavat mediat, kuten New York Times, Wall Street Journal, Forbes ja Harvard Business Review. She has described the promotion of gender equality in working life as her life's work. In addition to her research work, she is known as a bright performer. As a speaker and advisor, she has worked with several large international companies and appeared at industry conferences around the world. Her work has been featured in many leading media, including the New York Times, Wall Street Journal, Forbes and Harvard Business Review. Arvon juhlakansa, dear guests. Tämän pidemmittä puheitta haluan toivottaa lavalle tervetulleeksi vuoden ressun vuosimallia 2023, Ressu of the Year 2023, Siri Shivatsi. Hyvät ressut ja ystävät ja vieraat,
Suurkiitokset teille kaikille, kun olette täällä tänään. Todellakin on minulle ilo ja suurkunnia olla teidän kanssanne. Ja erityiskiitokset Ressut ry ja Stella ja kaikki tämän palkinnon valitsemiseen osallistuneet tästä upeasta huomionosoituksesta, suorastaan häkellyttävästä huomionosoituksesta. Se lämmittää todella sydäntä. Ressun on ollut iso ja erityinen paikka minun elämässäni siitä lähtien, kun yläastelaisena hain tänne, joten en tule koskaan unohtamaan tätä upeaa tunnustusta. Tämä palkinto oli itse asiassa todellinen yllätys, koska minä nimitin tätä varten monta luokkakaverini, mutta en itseäni. Joten mä haluaisinkin omistaa tämän vuoden Ressun koko meidän luokallemme vuosimallia 2006 ja erityisesti minun lähimmille ystävilleni täältä luokalta, jotka 2 vuosikymmentä myöhemmin ovat edelleen osa minun rakasta lähipiiriäni. Eli suurkiitokset Eeva, Elena, Emma, Jiri, Satu, Suvi, Thomas ja Tiia, niin kutsuttu IB-bosse. Haluaisin myös omistaa tämän palkinnon kaikille niille inspiroiville Ressun opettajille, joilta minulla oli onni oppia 3 vuoden aikana täällä ja ehkä teilläkin monilla on ollut onni oppia samalta opettajilta. Te opettajat olette olleet vuosien varrella minun mielessäni useita kertoja. Ja isolta osalta teidän ansiotanne, että minä olen täällä pitämässä tätä puhetta tänään. Joten lämpimät kiitokset rehtori Ari Huovinen, Ms. Chong Su, Ewan King, Ilkka Kuivalainen, Jaakko Silvan, Juha Salminen, Jukka Hatakka, Pauli Lehti, Sonja Hulut, Susanna Tamminen, Tiina Nurmi ja Tiina Tähkä. Jokainen teistä on vaikuttanut oppilaiden elämään enemmän kuin ehkä tiedättekään. Pardon me. Since we're celebrating the 20th anniversary, you know what? I'm just going to hold this. Since we're celebrating the 20th anniversary of the IB program here at Ressun this year, and since I have the honor of being the first recipient of this award from the IB program, I figured it would be fitting to deliver a portion of this speech in English. Being here today is in fact a wonderful full circle moment for me because my very first memory of Ressun is from this very room. I came here as a 9th grader in 2003 in the spring, almost a year to the day, to take the entrance exams for the IB diploma program. And of course they decided to immediately put us, I know you remember this, you decided to put us in the most stately and intimidating room in the entire building. And I have to say it's still a little intimidating today, so many years later. And today is actually also the second time that I have the honor of addressing a crowd from the stage. The first was at my IB graduation ceremony in 2006. So of course in preparation for today, I had to go back and dig up that speech from all those years ago, and I have to say it made me cringe just a little bit. Just a little bit. In that talk many years ago, I talked about the companionship that existed between us students and how together we celebrated our triumphs, cried tears of joy and frustration, fretted about our exams, and at times cursed the International Baccalaureate Organization. That is a direct quote, by the way. I don't know if the students of today can relate to that at all. I also highlighted how everyone had space to flourish and be themselves in our class. And I've only come to appreciate later in life what a special gift that is. Because most organizations and spaces in the world are actually not designed to give everyone a level playing field to reach their full potential. But here at Ressun, that's exactly how it is. On that note, it also occurred to me how my time at Ressun did not prepare me for my career path. And in my case, that's a good thing, because my life's work is studying the inequality between women and men in society and identifying specific ways in which we can close gender gaps and create a genuinely level playing field for all. To the credit of the Finnish education system and to the credit of my alma maters, gender inequality wasn't something that I personally experienced until after I graduated university and entered my first full-time job. And it really made me appreciate how here at Ressun, each student was, and I'm sure still is, treated as an individual and given the same tools and opportunities to succeed, regardless of things like gender or socioeconomic background or any other characteristic.
I think the broad diversity of the people that graduate from here and the broad diversity and the range of life paths that they go on to pursue is a real testament to that. In a more fundamental sense, however, Ressun did actually lead me to my life's path and my career. I'm proud to come from a long line of teachers. My dad, who is here, is a professor of jazz music at the Sibelius Academy. My grandmother, who is also here, spent her life teaching arts at the secondary level. And my other grandmother, who has moved to heaven already, did the same, teaching Swedish and English. And my mom, who is also here, is not a teacher by trade in the formal sense, but she embodies the spirit of teaching in her life every day, including when she continues to teach me how to do laundry properly. I would like to say for the record that I haven't made a frantic midnight phone call asking for laundry advice in 16 or 17 years, but I still get the coaching. Thanks, Mom. So with this background, it's perhaps not surprising that teaching would become a bit of a central theme in my life. But it's one thing to have a disposition towards something or a curiosity about something. I think for such tendencies to blossom, you need role models, as well as opportunities to discover whether what you think you enjoy is actually something that you would enjoy. And Ressun was instrumental in providing both of those things for me. The library in the basement here, which I hope still exists after the renovations, is the place where I first got to practice being a teacher. After our classes had ended in the afternoons, I would sit with some of my classmates and help them with their math homework. What I remember being most rewarding about those moments wasn't when I gave them the answer, but it was when things clicked for them. It's when they discovered something for themselves and I played some small part in guiding them there. That's something I learned to do from my teachers here. I truly mean it when I say that they are inspiring role models of how to educate with passion, with integrity, and with unfailing stamina. I now draw on their examples when I teach academic courses at Harvard University, where I work, or when I educate organizational leaders around the world about the latest research on promoting gender equity at work, and when I instruct group fitness classes, which I've been doing for the last 17 years. If anyone tells you that you have to pick just one career, please do not believe them. Besides my speech from many years ago, the other thing that I dug up in preparation for today was a series of photos I took during our last spring here. I remember having the sense as our high school time was coming to a close that I needed to document all the small daily moments of life at Ressun, because I had the sense that even then they were quite special. And looking back, I'm so glad I did. I realize the students of today document every second of their lives on Instagram and on social media, so it might resonate a little bit differently today, but that was then, and taking photos was very special to us. I'm going to spare you the actual photos themselves because the quality is horrendous by today's standards. But I'd like to share with you what those photos reveal. This beautiful historic building, inside and out, serves as the backdrop for the photos, but what's really in the foreground is the community, the people, my fellow students, and our teachers. There's us doing experiments in physics class with our teacher photobombing us in the background. Mr. Yukahalaka, that is you. There's us running across the street to the store, Sesto, otherwise known as Sessa, which unfortunately doesn't exist anymore. We would run there during our breaks to buy snacks, or let's be real, mostly candy. That was needed sometimes. There's us typing secret messages to each other on our TI-86 calculators. There's us smiling, laughing, hugging as we gather informally in the corridors. And there's our teachers in action, sneakily captured by me during class in some photos and videos. These photos and videos tell the story of a joyful, supportive community that I feel immensely grateful to be a part of. This Ressun community that provides strength and love to all of its members, as I noted in my graduation speech. Finally, in that speech, I also said something about setting new goals and pursuing our dreams as we were getting to
getting ready to close one chapter of our lives, high school, and embark on the rest of our lives. Looking back on that moment almost 20 years ago, I have to be honest and tell you that life has unfolded beyond, over, and above my wildest dreams as a high schooler here, including the fact that I'm standing here today with all of you talking about Ressun and receiving this incredible award for which I'm so grateful. And I would say life has unfolded this way not because I meticulously planned every step, but precisely because I didn't. During my first years as a Harvard student, I could not have dreamed of the opportunity of going on to do 2 more degrees there later on. When I started dating a cute classmate in my final year of university, I could not have dreamed of the kind of marriage that we have today, 14 years later. He wishes he could be here, by the way. When as a young 20-something, working my first job after university, I started thinking more seriously about the state of gender equality in society. I could not have envisioned becoming a scholar of that topic one day. And even just 3 years ago, I did not dream of writing a book to broaden the impact of my work, which is what I'm working on at the moment. So to all the current students here in the room, my message to you is keep doing the great, incredible things that you're already doing, and also give life a chance to surprise you, because you might just land somewhere beyond your wildest dreams. Meidän perheessä viljellään usein humoristisesti jääkiekkoilija Timo Juttilan legendaarista sanontaa, kiitos kuuluu koko joukkueelle. Ja tästä puheesta on toivottavasti käynyt ilmi, että tämä sanonta on totta niin urheilussa kuin elämässä laajemmaltikin. Minä olen suunnattoman kiitollinen, että olen päässyt osalliseksi tätä Ressun-yhteisöä. Elämän mittaista joukkuetta, jonka tuki, inspiraatio ja saavutukset jatkuvat vahvana pitkään sen jälkeen, kun olemme valmistuneet täältä. Kun katson teitä Ressun alumneja ja opettajia ja opiskelijoita, sydämeni on täynnä kiitollisuutta ja toivoa tulevaisuudelle. Niinpä tämän puheen voikin siis päättää ainoastaan yhdellä tavalla. Kerran Ressu, aina Ressu. Kiitos.